Erittäin hyvää syksyistä päivää ihan jokaiselle. Tuntuuko tutulle sellainen sananparsi ja sanonta kuin valikoiva kuulo? Nuorena poikana siellä kotona ollessani, jos mä vastasin vanhemmille ja varsinkin äitimuorille missä asiassa tahansa, että joo joo, jos se vaikka pyysi, että vies poika roskat ulos tai tee sitä, tee tätä, ja jos mä vastasin, että joo joo, niin muorin vastaus oli, että sä et poika taas kuuntele yhtään mitään. Sulla on semmoinen valikoiva kuulo. Tämä valikoiva kuulo alkoi mua eilen puhuttelemaan taas sieltä menneisyydestä, mutta erityisesti tästä päivästä. Mä väitän tänään tässä tämän pienen klipin kautta, että meillä ihmisillä ja myös seurakunnalla tänä päivänä on valikoiva kuulo. Me kuullaan mitä halutaan. Monet ihmiset kuulee vain sen, minkä haluaa. Sen, mikä kuulostaa hyvälle ja mukavalle ja sellaiselle rauhalliselle. Mutta sitten jos me kuullaan sellaisia puheita, että kaikki ei ole hyvin, synti ei ole sallittua, synnistä täytyy tehdä parannusta, ja että meitä kohtaa vielä vaikeat ahdistukseen ajat ja hyvin vaikeat ajat, jossa me jo ollaan ja mennään, niin tämä valikoiva kuulo ei mielellään kuuntele tällaisia asioita. Ilmestyskirjassa näille eri seurakunnillehan sanotaan, siellä Jeesus sanoo, että jolla on korva, se kuulkoon, mitä henki sanoo seurakunnalle. Mitä sä ajattelet tänään, että mitä Jumalan henki sanoo seurakunnalle? Sanooko se, että kaikki on hyvin? Sanooko se, että kaikki tulee menemään hyvin ja tällä tavalla, että ei hätää mitään? Tässä justiin päivää aikaisemmin tein videon valvomisesta, varustautumisesta ja valmistautumisesta siihen, missä me ollaan. Ja mä haluan nyt jatkaa tietyllä tavalla tästä teemasta, tästä asiasta, koska Jumalan henki näin mun sydämelle puhuu. Valikoiva kuulo ei halua kuulla välttämättä sitä, mikä Jumalan hengen ääni ja sanoma on. Valikoiva kuulo tässä meidän ihmisen elämässä, se haluaa kuulla vain sen, mikä on mukavaa. Eihän seurakuntakaan välttämättä halua kuulla sitä, että tee parannus. Ja kuitenkin, kun sä katot näitä ilmestyskirjan alkuluvun seurakunnille kirjoitettuja kirjeitä, siellä on paljon hyvää. Siellä Jumala myös niin kuin oikealla tavalla antaa tunnustusta, mutta siellä on myös parannusta. Että te ette ole tehnyt sitä ja te olette sallinut tällaisia asioita. Ja nyt tämä valikoiva kuulo kääntää aina tässä vaiheessa, kun aletaan puhumaan näin henkilökohtaisista ja vaikeista asioista, niin se kääntää sen, niin kuin sen napin toiseen suuntaan. Mutta mä haluan sanoa tämän päivän seurakunnalle, johon myös itse kuulun ja on Nokia Vapaa-seurakunnan pastori, että meidän tulee todella tehdä parannusta. Meidän todella täytyy tehdä parannusta ja pyytää Jeesuksen veren puhdistavaa voimaa niin, että me saataisiin täyttyä Jumalan hengellä, Jumalan pyhän hengen voimalla ja että Jumala voisi antaa meille voiman tulevaa ahdistusta ja vaikeutta varten, jota me varmasti tullaan kohtaamaan. Suomen tilannetta ei muuta mitkään hippaheikit, Suomen tilannetta ei muuta mitkään katteettomat lupaukset, eikä sellaiset, tällaiset ja tuollaiset. Ainoa, mikä voi muuttaa Suomea, on Jumalan antama herätys. Jumala antaa meille kyllä koetuksen ajan, vaikean ahdistuksen ajan, ja siihen on yksi osana synti, siihen on yksi osana se, että ollaan luovuttu Jumalasta, häväisty Jumalan sana niin monella eri osa-alueella, ja tätä listaa voisi vaikka kuin paljon jatkaa. Jumalan täytyy puhdistaa oma puimatantereensa, Jumalan täytyy puhdistaa oma seurakunta, jolla korva on, se kuulkoon, mitä henki sanoo seurakunnalle. Henki sanoo, Jumalan henki sanoo tänä päivänä seurakunnalle, tehkää parannus. Uskokaa evankeliumi, täyttykää Jumalan tulella ja voimalla, ja myös Jumalan henki sanoo, menkää kaikkeen maailmaa. Menkää tämän päivän aitovierille, teille ja toreille, kutsukaa ihmistä. Tällä hetkellä on hyvä missio, se löytyy. Ympäri Suomea se kulkee ja monet ihmiset saa kohdata Jumalan. 2,5 miljoonaa evankelioivaa kirjasta on jaettu kaikkiin eri koteihin Suomessa. Siunatkoon Jumala tätä missiota, mutta kun missio loppuu 16.10.
niin työ ei todellakaan lopu, vaan meillä on paljon työtä, ystävät, yhä edelleen, ennen kuin Jeesus hakee seurakuntaansa ylös tuuliin ja pilviin. Valikoiva kuulo. Sanooko Jumala tänä päivänä samalla tavalla kuin mun muori sanoi mulle, että sulla on Heikkilä valikoiva kuulo. Kun sä sanot, että joo, joo, niin sä et edes kuuntele, mitä sulle puhutaan. Kuunteletko sinä, mitä Jumalan henki sulle puhuu? Kuunteletko sitä, mitä Jumalan sana sinulle puhuu? Sen takia, ystävät, ei muuta kuin korvahuuhtelu Jeesuksen nimessä. Joka mies ja nainen ja koko Jumalan seurakunta. Korvahuuhtelu ja sydämen puhdistamiseen täydellisesti. Kiitos Jeesus, että sinä huuhtelet meidän korvamme. Sinä puhdistat, Herra, meidän sydämemme, että sinun sanasi, että sinun voimasi saisi tulla todeksi Jumalan seurakunnan kohdalla. Kiitos, Herra, me oikein sanotaan irti tällaisesta valikoivasta kuulosta. Herra, me haluamme kuulla sen, mitä sinulla on sanottavaa. Aamen.